päivää kaikille katsojille. Tänään aion esitellä teille, mitä multa jäi paukuttelematta uutena vuotena 2018. Tämmönen iso pölyboksi jäi kokonaan paukuttelematta, koska kelit oli vaan semmoista, että ei pystynyt paukuttelemaan, ei saanut mitään syttymään. Niin näin paljon jää paukkuja Mysteriakilta paukuttelematta. Ja nämä paukut odottaa sitten tuonne 2019 uuteen vuoteen asti. Ja nyt lähdetään käymään lävittä vähän, mitä tämä iso pyryboksi pitää sisällään. Eli munakranaatteja. Mä en tiedä yhtään minkälaisia nää on, kun nää lähtee päälle, mutta tohon vaan sytkelle tyttää ja sit todennäköisesti jotain maata vasten. Aika kiva. Ja näitä on koko paketti täynnä. Kuusi kappaletta yrriä. Katsotaan vähän mitä täällä on. Minkälaisia yleensäkin. Siinäkin on kohtuu pitkä toistuslanka ja mutko sytkeriä perään vaan ja sitten katsoo miten ne lähtee. Näitä oli kuusi kappaletta. Pannaan ne laatikkoon takaisin ja suljetaan laatikko. Konekiväärirolla. Tällainen löytyy täältä. Ja kuten näet. Siihen vaan sytkäriä perään ja en tiedä minkälainen on, mutta todennäköisesti säikkyy ja räiskyy joka puolelle. Eli yksi kappale tämmönen. Meteoriitteja. Kaksi pakettia. Minkälaisia on. Elikkä näin hyvin pieniä meteoriitteja ja siinäkin hyvin pitkä sytyslanka. Ja siihen vaan sytkäriä perään, niin alkaa räpinä ja päpinä kuulumaan. Tämmösiä oli siis kaksi pakettia, eli noin kymmenkunta. Elikkä lentokoneita on kolme kappaletta. Näitä jäi myös tuosta noin. Ja katsotaan vähän, millainen tää on. Lentokone on tämmönen. Siinä on kans myös pitkä. Lanka. Ja laitetaan tälleen päin maahan sitten vaan sytkärillä ja sitten lähtee. Hyvin klassikko. Ja minun nuoruudesta niin pirun vanteita. Ja näitä on. Viisi kappaletta ja siinä myöskin sytyslanka ja siihen vaan sytkä.
semmoinen samanlainen tulivuori ja siellä kanssa sytyslanka ja sytkäriä siihenkin ja sit se lähtee. Noin, klassikkoja. Eli perhosia löytyy yksi paketti. Katsotaan tuolta. Minkälaisia nämä on. Eli hyvin klassikon näköisiä. Seuraavan videon merkeissä.